Seuraavana Kouvola. Nesta, Kouvola. The next stop, Kouvola. Lähijuna Kotkan satamaan kello 12.00. Lähtee raiteelta 4. Närtåget till Kotka hamn . Ja matkustajat saavumme hetken kuluttua Kouvolaan. Ja Kouvolasta saavumme raiteelle 7. Ja laituri on kulkusuuntaan nähden vasemmalla puolella. Ja Kouvolasta taajamajuna Kotkan satamaan kello 12.00 lähtee raiteelta 4. Ja kiitoksia kaikille Kouvolaan ja matkustajille ja oikein mukavaa torstaipäivän jatkoa.